Mikkitesti, mikkitesti. Tämä on Lapelmikin mikkitesti, mikkitesti, mikkitesti. Tämä on Lapelmikin mikkitesti. Tämä on tämmönen pieni Lapelmikin mikkitesti, kun kävellään kotimatkalla ja vähän satelee vettä. Mulla on sateenvarjo tässä pään päällä niin kuin näkyy. Eli tää on tämmönen pieni Lapelmikin mikkitesti, mikkitesti, mikkitesti. Tämä on pieni Lapelmikin mikkitesti, mikkitesti, mikkitesti. Miten ottaa äänen, kuuluuko ääni, toimiiko mikki. Eli tämä on Lapelmikin mikkitesti, mikkitesti, mikkitesti. Tämä on Lapelmikin pieni mikkitesti. Tää on tämmönen Lapelmikin mikkitesti, mikkitesti, mikkitesti. Tämä on Lapelmikin tällainen mikkitesti. Ja tässä on trolleille siitä, jos väittävät, että etten mukaan uskalla liikkua, ei pidä paikkaansa. Kyllä uskallan, kello on yli kello lähestyy 10:30. Ja olen tähän aikaan vielä liikkeellä. Joten kyllä uskallan liikkua ja en ole laitoksessa, vaikka joku niin väittää. Tämä on tällainen pienoinen Lapelmikkitesti. Et kuvataan ihan tämmönen muutaman minuutin video tästä samalla, että miten tämä ääni kuuluu ja toimii ja toimiiko tämä Lapelmikki niin hyvin, että tällä voi videoita kuvata. No varmaan toimii ihan okosti tai sitten ei toimi. Et sillä lailla mennään. Ja tää on tosiaan tämmönen mikkitesti, että kuvataan tämmönen pieni video tällä Lapelmikillä ja kokeillaan miten tämä toimii ja onko äänen laatu hyvä. Ja sillä lailla tässä menee autokin vierestä, taksi ajo ohi. Kuten kuvasta näkyy, siinä meni. En kuvaa tarkemmin, ettei näy rekkari. Mutta tää on tämmönen pieni Lapel-testimikki, jonka todennäköisesti voi olla, että en lataa YouTubeen tai sitten lataan ja kokeilen, miltä tää siellä tuubissa kuulostaa. Kuulostaako tää tuubissa hyvältä? Jos tää kuulostaa hyvältä, niin sitten mä tein tällä mikillä ja kuvailla sitten videoita vähän tarkemminkin. Mut joo, Tommi kiittää Rovaniemeltä ja kuittaa. Se oli tässä. Moro!